Hei. Meinaatko se jättää se samovaari siihen kärryämään? Korjaamopäällikkö J. Alho. Missähän se korjaamopäällikkö oleilee? Poikkesin vähän tässä autokaupoille. Aha. Okei, jo kaupoille. Vielä tulossa tänne. Aamulla vasta. Meni asiakasneuvotteluissa melko pitkään. Selvä. Mutta käypä ostamassa uusi 12 voltin akku huomiseksi. Sulla rahaa. Tarkoitatko sä käteistä? Tuskin sitä velaksikaan myy. Joo. Käteisellä mä meinaan sen autonkin ostaa, jos vielä jostain löytyy liike, joka ei kysele, mistä rahat on peräisin. Joo. Mitenkäs? Pärjättekö te loppupäivän siellä ilman minua? Siinä ja tässä. No niin, nähdään aamulla. Jaha. Siinä, ja sopii tarkistaa. Kuule, täällä ei epäillä asiakkaan laskutaitoja ja kysellä, mistä rahat on saatu. Isoissa firmoissa nipottavat ihan turhista, kun joutuvat mielistelemään maahantuojia. Sellaista se tahtoo olla, kun rahasta tarvittaessa nuollaan vaikka toisen takapuolta. Juuri näin. Koita nyt päästä eroon tuosta mun museoesineestä. Ei tee kuule heikkoakaan, tällaiset klassikothan suorastaan revitään käsistä. Mites muuten tätä virta-avain? Siinä on sähköstartti tavallaan. No niin. Onko tässä löppöä sen verran, että pääsee lähemmille Huoltikselle saakka? Kyllä pitäisi olla. Meiltä ei autot lähde vajaalla tankilla. No nyt näyttää lähtevä. No niin. Mutta paperirahallahan siitä selviää. Juurikin näin. Lyötkö sen oven kiinni? Kiitos. Kiitos. Täytyy mennä vielä palaveriin. Puhutaan firman osakkuudesta. Morjens! No niin, kiitoksia ja tervetuloa tekemään yhteistyötä jatkossakin, että Näkemiin. näkemiin.